kaikille! Hei! Nyt me esitellään teille tämmösiä ihania mekkoja. Nää on tosi yksinkertaisia, simppeleitä, mutta tosi kivoja ja nää voi yhdistää monella eri tavalla. Mulla on tosiaan täällä tämmönen ympyräaukkonen mekko. Tässä on holkkihihat. Tää on malliltaan suht suora, mutta jos tarkasti katsoo, niin ehkä vähän tosta kapenee tosta vyötärön kohdalla. Ihan hieman, joo. Joo. Tässä on halkiot sivussa. Kävelemään pääsee oikein hyvin. Ja tosiaan tältä tää näyttää takaa. Ja tää on vähän tämmöstä pikeä kangasta. Tosi miellyttävää. Erittäin kivaa. On tosi mukava päällä. Mulla on sama mekko, mut valkoisessa värissä. Ja mä oon yhdistänyt tähän korostamaan vyötäröä tällaisen tosi simppelin valkoisen vyön. Elikkä sävyyn. Sitten tällaiset ihanat korvakorut. Kolmiosaset. Myös valkoiset sävyyn. Tosi tyylikäs, kun kaikki on niin rauhallista sun asussa. Joo, se tekee siitä vähän hienostuneemman ja juhlavamman, kun laittaa sävyyn. Se on juuri näin. Katos, tässähän on muuten tää ihana uusi vetiver-väri. Tosi kaunis. Niin on. Tää on tämmönen niin kuin vihertävä. Tää ei ole hirveen voimakas. Vähän tämmönen niin kuin usva vihreä. Mut mä yhdistin siihen vähän tummemman vihreät korvakorut ja se näyttää tosi kivalta, kun se antaa semmosen kivan efektin siihen. Joo, ei haittaa yhtään, että ei ole ihan sama sävy, vaan se on just kiva, että on vähän eri vihreän sävyä niin kuin sulla on nyt. Joo, ja mä rakastan näitä käsmirneuleita. Mulla on varmaan nehän muuten kaikessa välissä. Ja tosiaan tää vihreä nyt puin tähän päälle ja tosi kiva. Antaa heti vähän lämpöä ja arkisuutta tähän mekkoon, semmoista niinku reippautta. Ja hei, kato, Kavi. Siis toi on ihan mun suosikki tuote. Vyölaukku! Katsotaan, miltä se näyttää. Elikkä tää on tosiaan tämmönen vyölaukku, josta saa tän vyön pois. Elikkä tää toimii ihan normaalina vyönä sitten muutenkin. Elikkä siihen vaan kiinni. Ihan kuinka haluaa, kuinka tiukalle. Missä siellä on reikä? Tossa. Pitäisikö sun Kavi antaa mun kännykkä, niin katsotaan, että se mahtuu tänne. Sinne mahtuu just toi kännykkä. Jep, tämmönen iso. Ei mitään hätää, sinne se lupsahti. Ja sit mahtuu varmasti pari korttia. Ja mahtuu oikein hyviä, vaikka litteen hiuskampa. Just näin. Joo. Ja tota niin, nyt kun se on mulla tässä, niin mä tosiaan vetäsin ton neuleen niin, että siinä näkyy toi resori, että nyt se ei ole enää käännettynä niin kuin se oli mulla äsken, niin nyt se on aika kiva, kun siinä on vähän pussia tossa. Erittäin kiva. Ja toi on tosi kätevä töissäkin, esimerkiksi toimistolla, niin sä voit laittaa sinne kännykän tai sit avaimet tai mitä sä tarvitkaan ikinä mukaan, niin se on koko ajan sun mukana. Totta, ja kulkukortti, monellahan on sellainen kortti, että ne pääsee, just näin, pääsee eri osastoille, niin se voi olla täällä, jos se haluaa olla kaulas. Ja saa kädet vapaaksi. Oi, ihana tää luonnonvalkoinen tässä. Kokeillaan tätä vyötä. Eli silloin saadaan niinku just siihen vartaloon linjaa, kun laitetaan tämä vyö tähän pontson päälle. Tässä on hyvä, kun tuossa on tuo luuppi. Tuossa myös. Noin, miltä näyttää? No erittäin kivalta. Tosi kaunis. Ja siis kaikki sävyyn. Joo. Ja näin saatiin tällaista niinku pikeä trikoomekosta ihan juhla-asu. Niin saatiin. Arkiasu ja juhla-asu. Katsotaanko seuraava mekko? Katsotaan. No nyt meillä on uudet mekot täällä. Nämä eroaa tosiaan toisistaan nämä kaksi mekkoa sillä lailla, että tässä on V-kaulaukko. Ja toisella puolella on tämä halkio, kun siinä toisessa oli kummallakin puolella halkiot. Ja malliltaan tämä on myös suora. Ja tämähän on tätä ihanaa matskua, tämmöistä joustavaa. Tosi miellyttävää päällä. Tää on todella mukava päällä ja tässä on itse asiassa pienet tällaiset olkatoppaukset täällä. Ehkä huomaa, että se on vähän ryhdikkäämmän näköinen. Joo, aika ihanat. Ja nyt mä ajattelin yhdistää tämän vyölaukun peikenä, mikä katolla oli äsken mustana. Niin mäkin saan sit vähän linjaa tähän mekkoon. Mut mun mielestä aika kiva, kun se vaan roikkuukin. On tosi ihana vaan roikkuessakin. Noin. Ai aivan ihana tää beige-sävy. Tänne mahtuu vaikka mitä. Joo, näyttää tosi hyvältä. Ihanat noi loafferit. Tossa tulee vähän semmos niinku työlukki ehkä. Joo, vähän business. Vähän bisneshenkinen.
Mä yhdistin tähän tämmösen pitkän neuletakin. Mun mielestä se on ihanaa, kun kaikki valuu ja on tämmöstä samaa väriä ja tosi tyylikäs. Mä en laittanut käsiä sinne, koska siitä kokonaisuudesta voisi tulla mulle liian raskas, kun mä oon aika lyhyt. Mutta näinhän se toimii tosi kivasti. Tosi kaunis ja ihana sävy. On. Ja sit mulla on tämmönen hauska vyö. Tää menee tuplasti tää vyö ympärille. Ja just kun mä oon vähän lyhkäsempi kuin Kavi, niin tää mekko on mulle aika pitkä, niin silloin kun mä laitan vyön, niin mä voin vetää sitä vähän pussille tähän, niin mä voin vähän just erata, minkä pituiseksi mä sen haluan. Näin on. Joo, mulle se sit loppuu vähän tohon ylemmäs toi mekko, mut kiva pituus molemmille mun mielestä. On tosi kiva. Ja mä yhdistin tähän jakun vähän tällaista business lookia. Laitoin myös hartioille, mut voisin myös pukea päälle. Mut aika kiva heittää vaan näin rennosti. On ja taas niin monikäyttöiset asut, niin kuin ne edellisetkin. Ihan mihinkä vaan voi mennä. Just näin kotiin, arkeen ja jopa pienen menoon. Kyllä. Ja kengillä on suuri ratkaisu ja koruilla. Joo, mä voisin vielä näyttää nämä mun aivan ihanat korut. Tällaiset rinkulakorut. Mun mielestä tuo tähän asuun vielä sen viimeisen jutun.